No niin, iltaa täältä tuvalta ja valametti siinä komeileekin. Niin. Mutta nyt itse valametti ei ole videon pääaihe, mutta se on tämä paalipihti. Alkaako soittaa kelloja? Kyllä oikein. Hitsaushommia. Taisin puhuakin tuossa jollakin videolla, että tätä pitäisi ruveta täkkäilemään, niin kuin näette, niin tonne on repeämään ruvennut tulee ja se on lähtenyt leviäänkin. Toskin näkyy pikkunen lovi ja sama toisella puolella. Täällä on vähän isompaa rakua. Se on lähtenyt tästä, kun se on niin kuin tauti lähtenyt leviämään sitten täällä. Tuoskin oli semmonen, mutta mä rälläkällä tein jo pikkusen loven siihen, että saa hyvin hitsattua, mutta mulla teräsharja pää sitten on porakoneeseenkin se, niin saa silläkin pyyhkiä noita ruosteita ja maalipintoja pois, että saa hyvin hitsattua. Joo, mä en oo tuolla valliuksella hitsannut varmaan 2 vuoteen, että ainakin virrat tulee tälleen, että on tuolla kempin puikko, että siellä pysynyt vetää niitä. Tällä saa niinku tällaisia hankalia paikkoja just. Tää rallasäli, että se on verrattu, niin tällä saa oikein hyvin. Olipa muuta hyvä, kun otin sen. Se on lähtenyt tuosta niinku tuosta siitä näköönkin, niin se on lähtenyt siitä leviämään niinku alhaalle päin, että olipa hyvä, että otin, kun se ei nyt sinänsä ole maailmanloppu, vaikka ne olisikin revennyt, kun meillä on 2 muukin pihdit, mutta hyvä tämänkin olla kunnossa. Täältä näin vedän vielä. Noin. Sitten vaihdetaan puolta. Sitten mä vedän tästä näin. Tuolta alhaalta se ei ole revennyt ollenkaan. Tuossa mihin se lahtoo tänne taaksepäin taittumaan, niin siinä on kaikista iso lovi, että tulee pyyhkiä kaikki puut. Se. Joo, tohonkin on tullut tommonen. Niin. Se
on silloin viimeksi, siitä on monta vuotta aikaa, kun mä tätä hitsasin viimeksi, niin taisi olla justiinsa tuo kolmossauma, minkä mä oon siihen takannut, että samalla tavalla se oli revennyt, mutta tuo eri paikasta vähän. Tää on lähtenyt pikkusen syvemmälle on mennyt. Mä tein rälläkällä nyt pikkuset lovet tuonne, että sen saa kunnolla hitsattu, ettei se sulaisi niinku kunnolla, ettei se vaan tästä pinnasta sitä rupes sulattaa. Että. Sille. Hyvä. Tää puoli on repsahtanut aiemminkin täältä takaa, mutta pikkusen eri paikasta. Mäkin tuumin, että nyt kun mä ajattelin täältä näin aloittaa, niin jos mä keikauttaisin, että niinku nyt ois pikkusen helpompi hitsata, ettei perään ylhäältä alalle, vaan saa vetää ihan suoraan linjaa. Vittu kun tämän saisi johonkin saatana paikkaan pysymään, mutta äkkiä mitä passit. Siinä. Joo, mä en oo kahteen vuoteen mikkihitsillä hitsannut. Mä nähdään onko käydä kuinka ruokkeessa. Korea maaroitus pitää olla. No. Hetkinen. Mulla on langan suhtaa ainakin ihan liikaa suurin. Tälläkin on aika paskaa, mutta näytäänkö siitä? Joo, mulla ennen kuin joku miettii, miksi et sä vedä puikolla, niin mulla hitsauspuikot loppu ja mä ajattelin nyt käyttää tätä taas vaihteeksi.
on se pikkusen, kun tää on pari vuotta vaan ollut käyttämättä. Perkele, kun jäi nuo hitsaushanskat tonne pajalle, niin tästäkin tehdään vähän jämerrytä, kun tää ei meinaa pysyvää oikein. Onko mulla... Mitähän mä oon tällä viimeksi hitsannut, kun mulla on teho tänne? Kympillä oli teho, että onkohan mä tota sontakauhaa hitsannut joskus toissa vuonna. Se kuulostaa paremmalta. Ehkä mä laitan langan sieltä pikkusen pihana. Nyt tää käy jonkun verran paremmin. Sitten mä vedän tästä alta vielä, minkä tuo lovi on tullut. Ei ole jälki mitään parasta mahdollista, mutta koitetaan nyt jotenkin saada. Kyllä se näyttääkin hirveän pimeältä kamerassa. Äkkiä tällä. Sitten tuossa on se pikkunen lovi siihen pakkoon. Pistän tehoon vielä, kun musta tämä mennä polkkaa se kauhean kunnolla. Tuossa on ykkösestä 10 tehoasteikko ja langan syöttö on ykkösestä 18, jos joku sitä ihmettää. Mennään kerätä moskaana tuohon, niin se pitää koputella paljon. Joo, ei oo kyllä häppöä sitä jälkeä, mutta minkäs teet? Mä koitan. Kääntää tämän.
mahtuu ja se kolme jalka tuonne. Kotet. Tää on tuota vähän tuo tuohon tuen. Tuli jonkun verran. Ai vittu, kun tää ei pysy mihinä. Tuli jonkun verran parempaa jälkeä. Mulla on 8 tuo teho nytte. Vertaa toiseen puoleen, niin on tää nyt paljon parempaa, vaikka se vähän räkii tuo hitsi, mutta yritetään selvitä. Vedän tänne ylhäälle vielä, kun tuonne tuli. Tähän alhaalle asti, että se menee tuonne. On se pysy. Rupia suojakaasu olemaan vissiin lopussa. Mittari pikkusen vaan nytkähtää tuosta, että ei se nyt nollillaan, mutta ei siellä ole hirveästi sitä suojakaasua enää ole. Tai palaa ollenkaan, niin kuin se kuuluu. Se on tuollaista vitun röpöttämistä. Niin. Ja se palas saatan oikein mitenkään. Kyllä vittu on kauhiaa jälkeä. Sitten vielä tuohon noin sauma. Kokeilus pistää täysille. Tosta näkyy sitten. Siinä on ihan perussa tämä voimavirralla pelittää. En tiedä minkä takia se vittu räpöttää noin saatanasti. Se on uudestaan.
uutena se ei ole ollut sellainen. Tää on siis, onko tää 5 vai 6 vuotta vanha hitsi, niin se uutena se on käynyt puhtaasti ja näin, mutta se on tollain, se räpöttää aivan vitusti ja näin, että vaikka on minkälaista rautaa väännettä, vaikka millään, kun tämäkin pitäisi, tätäkin kuinka usein putsas, niin se aina satana jotakin teki, jotakin mitä ei pitäisi. Ei oo häppöistä jälkeä. Voi nyt perkele. Pitäis ottaa oikein joku... Mennä Valliuksen sivuille ja katsoa oikein jostakin PDF-stä oikein kunnon ohje, että millä säädöllä minkälaistakin kannattaa vetää. Joo. Mä nyt vedän tähän alle vielä ja sitten... Tuonne toiselle puolelle ei tarvitse. Tuohon nyt tuli jonkun verran parempaa, mutta... En saatana tiedä. Ei musta ainakaan hitsaria tuu. Se on vittu, vaikka nuo sairat pitää kuinka, ne vittu, tää on aina tällaista tää jälki. Katoonkin nyt hio saatana oikein puhtaaksi näin, että... Mä nuottelen trälläkällä vielä pyyhkiä vaikka. Sitten... No nyt on kaasupullo kiinni. Täältä lähtee maajohtajan justiin irti. Tuossa mä aiemmin tätä sisältä näyttänyt, niin tämä on siis tällainen. Tollaset systeemit. 08 ja lankaa sokku sitä ihmettelää minkä kokoista. Sitten siinä on tommonen syöttölaite. Joo. Sitä mä en tiedä, mistä se niinku johtuu, vaikka oli suuret suuttimet ja uudet lankakärjät ja kaikki, niin se silti meinaa räpeltää aina välillä, mutta sitten välillä se räpeltää koko aika. Mutta en tiedä. On se vaikka kuinka hitsaa, kun hio ja yrittää saada hyväksi, niin silti tuntuu, että se on ihan hyödytöntä. Kiinni.
tuota sivusta ei tarvitse, kun täällä nyt on siedä tämän tuo jälki. Joo, olisi se hyvä, kun kävisi jonkun metallipuolen vaikka, mutta ei ole motivaatiota nyt mennä koulun penkillä hirveästi. Pitäisi sitten, kun tuo vanha lankakerä, kun tuo 2 vai 3 vuotta vanha ainakin, niin uusi kaasupullo, tämä putsata oikein tai vaihtaa kokonansa ja uusi suutin pistää ja maajohto kuntoon, niin kokeilla sitten vaikka, mutta katsotaan vielä muotosta pois. Joo, olisiko se nyt jotakin sitten kestäisi, mutta tällainen räpellyspätkä tällä kertaa. Palataan.